tuu sitten Jäkeisen Vempomen kanssa. Sitten silloin kun me pistä suuhun, lasket sitten 3, 2, 1, 0 ja silloin paat sen kääntiin ja laitat sen sille, tähän sitten pöydälle, että se näkyy se kello. Joo. No niin, tuu jo valmiiksi tuohon sivulle tuota. Laitat sitten se, kello valmiiksi jo. Noin. Nytkö? Jopa video pyörimään. Pyörii joo. Joo, tässä olisi Trinidad Morucas Scorpion. Katsotaan kuinka äijän käypi. Toivottavasti vielä pystyy jälkeenpäin kertomaan mitä se tuntuu. No niin. 3. Pahan kello kääntiin. Katsotaan miten pitkä siettää ilman jogurttia. 3, 2, 1, nyt. Nyt ei varmaan kannata sanoa sitä, niin kuin jotkut sanoo, että on niin kuin karkkiin napostelista. Jätetään se sanomatta, editoijan pois. Kolmekymmentä sekuntia mennyt ja vielä hengissä. Lakkaa pikkusen ruveta jo tuntumaan. Nyt rupeaa nimittäin tuntumaan jo. Ei vittu miten nopeasti nousee. Jaahas, nyt alkaa olla suu tyhjä. Eikö pystyisi tänne asti niinku haistamaan tuosta vierestä? Sillä ei jos suussa, mutta poltto jäi. Haisoko? Kyllä se haisee tänne. Se haisee kyllä ihan niin. Ei jumalauta. Ei vittu. Nyt ollaan jo niinku Nakamorisista pitkästi niinku ohite. Ei vittu. Hei, onko sitä paperia missä pitää kohta pyyhkiä silmiä? Kohta 2 minuuttia. Ei vittu lakki. Huhhuh. Rupeaa nimittäin korvaan koskemaan nyt. Tuntuu niinku korvaturvoisissa. Ja nyt on niinku toinen puoli kanssa. Voi vittu tätä hikkoa, tää ei oo. Kato paljon männy. Kolme minuuttia. Ja 20 sekuntia. Pystytkö vitosen pitelemään? Minä sanon aina. Laita videoon kelloa paljon. Miten maha? Tuntuuko mahassa? Tuntuuko mahassa mitään? Ei tunnu yhtään mahasta. Nyt on 4 minuuttia.
Korvissa tuntuu tosi olevan. Koskoo pikkuinen. Alkaako väri vaihtuu yhteen? Alkaa. Mutta sinne on mennyt ihan niin Paljon. 4 minuuttia 43 sekuntia. Oi vittu tää polttaa. Nyt on mennyt 5. Kädet on hyvät. Vittu mikä humina käpi korvissa, tuntuu pulssi niinku koskoa. Joko on vitonen? 5,5 minuuttia. Näytän videolla välillä kelloa. Me oot koko ajan videolla, että näkyy, ettei vielä jätä jogurttia välillä. Pystyisiköhän tää pitelemään, että milloin tää helpottaa saat? Kokki. Pitäisiköhän tepastella vähän. Ottaisikohan tää vesi saa yhteen. Mutta outo homma, ei hikkoile pian. Nenä vähän. Siirryy vähän. Kuusi ja puoli mennyt jo. Seitsemän minuuttia. Ei vielä pahasti vispaile. Oho. Mikä värinen on nuoma? No se on vähän semmonen kalluppeetosta silmiä. Nenäaloja. No vähän. Nyt jo tuntuu siltä, että kenties saamme elää. Kuka se sanoo tälle? Mä oon Ahonevan kuka. Nyt on mennyt 8 minuuttia. Paljon? 8 minuuttia. Kyllä mutta mennään aika nopeasti. Toisaalta tuntuu, että tää ei lopu ikinä. Kyllä suu tulee semmoinen. Yhdeksän minuuttia. Paljon? 9 minuuttia. 9 minuuttia, 9 minutes. Helpottakaa. Täh? Rupeatko
Pikkusen helpottaa. Pikkusen helpottaa, mutta kielellä jos lipaset niin mittaa tuota suun sisältä, niin yrität sylykästä, tuntuu siis saatanan pahalle. Pitää vaan leijutella kieltä tuolla suun sisällä, että se ei osu mihinkään. Tämä niin pikkusen tuntuu niin taas voiton puolella, mutta ei vielä ihan totaalisesti. Kieliosasto on niin jossain tuolla, miten se nyt sanoisi, vähän niin kuin muissa maailmassa vielä. Kyllä tätä vettä yhteen. Huhhuh. Yksitoista minuuttia. Huhhuh. Niistä niin tuntuu suussa. Tuntuu, että sitten uudestaan kieli tulee. Paljon? 11 minuuttia ja 15 sekuntia. Katsotaan 15 minuuttia, sitten me otan 15 minutes ja sitten otetaan milkki, maitoa. Oho. Nyt tuntuu, että tästä jääpi henki. Kieli on todella vielä semmoinen, että kun esimerkiksi sylykässä, kun joutuu niinku oikeastaan suuteen vetämään vähän kielellä, että saa tuota sylykästyä, niin siinä vaiheessa tuntuu, että sitten uudestaan tulee. Edelleen polttaa. Asteikolla 1–10, niin 10 plus olisi niin kuin nagaa. Sanottako, että 12–13 varmaan vähintään. Edelleen on tunne. Nyt on korvin koskeminen alkaa helpottua. Nyt on niinku silleen jo. Jalat yltää jo maahan nyt tällä hetkellä. Äsken välillä tuntui, että käyttää pikkusen tuolla. Paljon. 12 minuuttia. 12? Niin. Pysähtykö kello? Pyöriikö se? Pyöri. Kokeillaan nyt se 15. Miten nyt tuntuu? Nyt ei aika kulu ollenkaan. Huhhuh. How many minutes? 13 ja 13. Huhhuh. No tähän välillä kello tuohon videolla. Huhhuh.
Tämähän meni melko asiallisesti. Tämä pystyy näyttämään lapsillekin tämän video. Eikä vaan vie nuo pakkasen takaisin. Paljon? Ei, että eiköhän vie nuo vaan takaisin jääkaappiin. Ainoa. Paljon? Ei oo vielä. Vielä minuutti. Aina kun menee sylkkeen kurkku, niin tuntuu kaikki mikä on suussa niin polttaa. Pikkusen. Pikkusen levoton olo, mutta toista levoton olo oli kyllä vähän ennen kuin aloitti tää syönnin. Huhhui. Tänä aamuna kun Jonin luona se nakamoritsi, niin sen jälkeen mä olin sitä mieltä, että skorpioni muuten jääpi syömättä. Sittenpä sen nakamoritsista kun selvisin, sitten iski semmonen hetkellinen teräsmiesolo, että nyt ei mikään tapa, että nimittäin niin jes. Jos se syyvä, niin se syyvä tänä päivänä. Nyt se oli pakko tehdä. Paljon minuutit? Vielä puoli minuuttia. Huhhuh. Kumpi pää tästä on mikä polttaa? Tää on se mikä pannaan suuhun. Marlborokin tuntuu pikkasen savun lämpimälle. Huhhuh. Naka meni tuohon alkusolaatiksi melko hyvästi. Se nimittäin varmaan pelasti tämän tilanteen. Aamulla jos veti tämän, niin jos henki pois. Sen verran voipi sanoa, niin kun eilen Chili-festivaalille näki muutamia näitä poikia, mitkä soittelivat, että hei, kyllähän noita pystyy syömään, että sitten puhallettiin suulipyörän, että kannattaa sitten seuraavaksi kokeilla tätä Trinidad Moruga Scorpion, niin jos edelleenkin tuntuu olon vahvalta, että kyllä näitä pystyy syömään, niin tätä kannattaa ehdottomasti kokeilla. Tää on melko hyvää. Varmaan ne pakolliset, että oikein hedelmäinen ja herkullinen. Hetkellä kun tässä jopa pystyy maistelemaan tätä, niin kun alkaa tuon polteviä sitä parasta makua pois, mutta nyt alkaa olla tässä semmoinen vähän niin kuin trooppinen olo. Alkaa taas se hedelmä maistua. Oho. En tiedä miten sitten, jos milloin soipi niitä jiksavia käsiä. Kun nyt selvittän tästä kokemuksesta ja analysoidaan tää, että miten oho. Mitä nyt loppujen lopuksi niin paha ollut? Ennakkoon kyllä oli vähän sitä mieltä, että jälkeenpäin tästä kenen kanssa keskustellaan, niin se on ehkä se Elyksen haamu ja jotkut muut kenen kanssa tästä jutellaan, mutta Vittu tähän mitään jogurttia, tarvii vielä vain jääkaappiin nuo kaikki. No on tässä kohtaa jo 20 minuuttia tänään. Kyllä tää nyt alkaa polttaa helvetin hyvästi vieläkin. Kyllä tää niinku koko rahaa ja sitä tulee. 19. Paljon on mennyt? 19. Paljon? 19. Me arvelin tässä 3 minuuttia, jos pystyy olemaan niin tuolla mitä netissä on nuo videot, se 5 minuuttia niin kovimmat jätkät niin.
Katsotaan nyt minuutti kerralla, mutta Vähän tupakkaa silleen niinku tälleen vakkalaken. No ei se. Ei se nyt hirveästi tärää. Pikkusen on semmonen niinku täpinä olo. Kohta rupeaa tästä tulemaan se teräsmisolo, että saatana. Nyt sopii Niin. Seuraava ei video käydä kun mitään katolla aseita, mutta hypätään. vaan että endorfinit ottaa niinku vallan tästä ja sitten niinku tullaan sen nakankin jälkeen se olo, että antaa tulla mitään vaan niin ehkä kannata ampua kuitenkaan kuuloa kalloa, että tuskin sitä kestää, mutta tunne alkaa kohtalla sitä, että tämä kun kesti, niin antoi tulla mitään vaan. Eikö vain jono ja siitä vaan muita. 20 minuuttia. Huhhuh. Nyt ei enää tulla ihan peräpäässä kieltä. Sitten kun ottaa sylkkeen niilassa alaspäin, niin se kurkussa tuntuu kuumolle, mutta niin kuin sanottaa siltä, että nyt alkaa olla niin kuin vuoton puolella. Nyt tuntuu tosi hyvälle jo. Otetaanko toinen perä? Täh? Otetaanko toinen perä? Saatana elää yllytä. Perkele. Olokka, en lähde. Käännähän vähän sitä kameraa tänne päin. Sieltä löytyisi semmonen 5-16 kypsää vielä Scorpioni, mutta säästetään muillekin, ei käytetä kaikkia itse. Pitkä talvi eessä ja joutuu muuten turvautumaan ostotavaraa, niin kokeillaan nyt pärjätä näillä omilla melko pitkälle, ainakin tuonne lumen tulloon asti. Kyllähän tää niinku oikeastaan kunnon kitteläisen pontikan kanssa niin melko tasapäinen tavara on. Ei vititä nimiä sanoa, mutta tuo yksi tunnettu pontikan keittäjä, mikä teki oikein kunnon tavara, niin kyllä tää niinku alkaa sen verosta olla. Huhhuh. Jaahas. Nyt sitten mielenkiinnolla odotellaan tuleeko Ring of Fire ynnä muita Afterburner-efektiä sitten seuraava toiletissa käynti, että minkälainen kuuluuko sitten huuto. Nyt ei vielä kuulunut, mutta nyt varmaan nyt tuntuu sen pieni vapina, mutta se on varmaan näistä endorfiineista. Nyt mitään tuntuu olo nimittäin melko vahva. Jos viikonloppu ja ilta, niin nyt niin tuntuu sitten, että nyt voisi lähteä nakkarille. Huhhuh. Nyt tosissaan alkaa tuntua se semmonen. Tää tuntuu niinku hyvälle. Paljon on. 23 minuuttia. Katsotaan nyt se 25 ja katkaistaan sitten siihen videot. Kehtaa YouTube-pitukki niin koko illan elokuvalla. Huhhuh. Nyt pystyy vähän nieleksimään ennen kurkussakaan polttele kuin nielessä. Vielä on melko lailla lämmin henki. On varmaan niin eilen katsoista Nakamoritsi MM-syöntikilpailu hyvin lämminhenkinen tilaisuus, vaikka tulos oli huomattavasti pienempi kuin edellisenä vuonna, mutta pojille pitää kyllä hattua nostaa. Tänä vuonna jäi vain 103 grammaa, se on maailmanmestaruustulos, mutta en lähde yrittämään sitä. Mieluummin mitä Scorpioni vetää se yhden. Huhhuh. Paljon minuutit?
24 ja 16. Joka alakkala 25 täynnä. Ei. Paljon sillä on? 24. Oh. Tämä on kyllä melko pitkävaikutteinen tavara. Vieläkin on nimittäin tuolla kielen takaosaa. Kielen takaosaa sitä melko lähellä sanotaan puolesta välistä taaksepäin, niin siellä on vielä melko lailla hottia. Huhhuh. Mm.